Moi. Me Moi. jatketaan viime jaksosta. Mihin me jäätiin viimeksi? Me yritettiin mennä Sepänmajan, mutta Elinan kohteliaisuudesta, siis Ennan pyynnöstä, tai itse asiassa huudosta, me ei sinne ehditty. Mulla oli kuolemassa nälkään, ja sanoin juosta äkkiä tonne Sepänmajaan, sitten on silleen, hei, pysäytä video. Joo. 20 minuuttia täynnä. Me mennään nyt tonne Sepänmajaan, jos me päästään sinne jotenkin. Joista se on ovi. Ei niin yleensä kyllä ovia ole. No siis, joka tapauksessa joku reikä, josta pääsee sisään. No ota toi kivi tosta pois. Mä voin se on seittiin. Tuolla on Seppä itse. Seppä, onko sulla kiva vaihto? Aika paha. No vitsi, se oli tosi hyvä. Please Diamond. No Mitä? ei hullumpi. Älä laita niitä Iron housuja vielä jalkaan. Yllätys. En mä halua kävellä alasti. Kato nyt miten tyhmältä tää näyttää. Ihanas kiinni. Mihin muutettais? Ei me nyt mihinkään kylään muuta. No kyllä me täältä ainakin ruuat kerätään. Niin. Mut lähdetään sitten etsiä sitä talopaikkaa. Joo, näin kyllä on vielä valmiit, mutta näistäkin saa kuitenkin porkkana. Pelkää sitä hetkeä kun me kuollaan, koska jos me spawnataan jonnekin ihan muualle. Me voidaan nukkua kyllä. Niin, mutta jos ei se toimi. Meidän pitäisi alkaa asettua aloille. Mm. Missä mulla on ruusu? No, en mä tarvis sitä. Älä nyt huuda. No kun tää rupee lagaa. Joo, tää on vähän tämmöstä huutamista välillä. Mut me nyt, tai no Marian pitäisikö kyllä mennä jo hiljalleen nukkumaan jonnekin ja sit meidän Onks pitäis mä rakentaa pikkulapsi, mun pitää mennä nukkuu tyyliin 3 aikaa. Ei. Minecraftissa. Huomenna katsotaan, olisiko viidakkotemppeli. Minecraft huomenna. Ai niin, tää oli näin aluksi. Oli säätö, kun Elina huusi, että tää on normaalilla. Todellisuudessa tää oli siis easyllä. Mun amatöörimaka. Et se on. Niin nyt tää on sit normaalilla. Syö. Joo. Kai se pitäis. Oho. Mä syön näitä. Ouch. Mulla on niin ihana kynsimiskuori teemässä. Kato nyt. Joo. Kaikki katselijat varmaan niin kiinnostaa. Jos niitä edes tulee olemaan. Niin. Voimme puhua ehkä parista ihmisestä. Tuliko toi ihme koputus ylhäältä vai oliko se Minecraftissa? I don't know. Se taisi olla ylhäältä. Ei meillä ole ketään asua yläkerrassa. No siis jokin siellä koputti. Joo. Me tämmönen puhematta näin. Tämmöstä. Muutetaanko johonkin tänne nurmikolle? Joo. Tänne Jää. Joo. Kaunista seutua ja spawnista ei ole mitään tietoa. Niinpä. Mutta ehkä. Mutta ei me kuitenkaan spawnattaisi edes spawnipaikalle, koska me oltiin siellä jo. Niin, mutta yleensä pitää olla katto pään päällä. Ei. Ei aina. Kirjoitetaan tästä nyt vähän routaa. Seuraavaksi putotaan jonnekin luolaan. Laava olisi parempi. Joo. Mä oltiin yhden kerran löydetty ennenkaan timanttia. Me oltiin säädelty siellä. No, hän huusi, että haetaan lisää timanttia. Etsitään lisää. Vaikka mä sanoin, että ei enempää, viedään nää kotiin. No, me pudottiin laavaan ja me oltiin niin vihaisia siitä, että siis kun Xboxilla se, kun pysäyttää sen, niin se pysäyttää koko pelin ja siitä voi poistua rauhassa. No, tässä jatkaa palamista. No me kuoltiin. Me oltiin seottu siitä, että 6 timanttia palo laavaan. Me sit vaihdettiin se mappi kreatiiviksi ja lähdettiin tekemään jotain junarataa, ei keskellä ei mitään. Hei. Se mappi on se, oot sä poistunut se jo? Aha. Siis kyllä se on Onks tää muu vielä. toinen kyllä? Ei taas ole. Älä pikillä. Mä keräsin vaivalla 3 kiveä. Joo. Kerään vähän viljaa.
että me joskus tehdään nyt jonnekin keskellä. Tää on aika keskellä, ei mitään aluetta, koska Spawnista ei ole mitään tietoa. Tehdään viidakkoon talo. Se tuntuu jotenkin kivalta ja idealta. Alaanko me jotain ihme maukleja? Joo, mutta meidän pitäisi oikeasti tehdä se talo, että nämä jaksot olisi vähän jotenkin kivempiä. Kivempiä, mitä kiva on talossa, kun voi olla kulkuri. Mulla oli tabletilla kauhean monta kulkurimaat, mihin mä kuitenkin sorruin tekemään kodin. Joo, me tehdään nyt talo tonne. Siis ei viidakkoon. Mä käyn litkiin vettä. Käy vaan. Mä aloitan tehdä tätä talon rakennusta nyt. Meillä on nyt stäkkipuuta vähän enemmän. Mä rakennan TNTstä perustat talolle. Mä en tee kovin iso, mutta en sellaista ahdistavaa hökkyrää niin kuin siis maassa. Tosiaan tää on meidän toka video, ettei kannata valittaa näiden laadusta. Jep, koska meillä ei ole mikään paras kamera. Eikä kyllä mikään paras pelikään. Tää siis silleen, koska tää on... Ei noin pientä. En mä tiedä. Sä yritit laittaa siitä yhden blokin korkussa. Tässä leveän. Joo, mutta meiltä jos tänne tulee jotain katsojia, jotka haluaa kysyä jotain, niin älkää kysykö, ehdottakaa mieluummin. Jep. Miksi teet noin pientä? En mä tiedä, kun tuohon tulee tämmönen jännä möykky. Me tein siinä yhdessä maassa se pieni koppero, joka oli kyllä joku 3 blokin korkuinen vaan. Niin, mut se oli Enderman metsästysmaja. Niin, se on aika ahdistuva. Onks tää hyvä? Kyllä meillä tommonen riittää. Kai se on 2 osua, no ei. Kato mun kenttä. Se oli kaunis. Sun omassa on kauheet lettyä. Noin. Ja me nyt sitten päätettiin, että me jatketaan näitä videoiden tekemistä. Oli täällä 1 tai 0 seuraajaa sitten. Joo, kunhan tää nyt vaan jotain videoita. Mä oon niin varma, että tänne tulee tyyli joku 200 katselukertaa, 100 dislikeä ja 1 like. Joka on jotain meidän kaverilta. Ja jos se menee 2 semmoiseksi haukkumiseksi, niin ei me sitten... Me voidaan kyllä jatkaa niitä videoita, mutta me poistetaan sit kommentoinnit käytöstä. Et se ei ole niinku mikään tekosyy. Et se teillä on mitään ja mahdollisuutta. Jos sitten jotkut tykkää, niin älkää kattokaa. Niin. Tehdäänkö mudasta lattia? Joo, ei kannata. Hapuu. Joo, mä... Tänne chesti. Mulla on jo chesti. Mä otin sen sieltä temppelistä. Niin siis tosiaan viime jaksossa me käytiin temppelissä. Niin jos jotkut ei kattonut sitä viime jaksoa. Sieltä tuli... Me voidaan kyllä laittaa linkit siihen. Enchantattu kirja. Me voin näyttää. Me saatiin sieltä... Projective 1. Toi. Sitten nää. Jotka sä keräsit vähän diamondia. Joo, 2 timanttia. 2 varmaan oli kultaa, jos on käytetty jo jotain. Ja 4 agronia. Niin, me tehtiin se piikki ja sitten... Ai niin. Joka meni muuten heti pilalle. Joo. Laittaisin sitä huoneessa. Tehdäänkö viidakkopuusta? Njää. Mistä? Täällä ei oikein ole vaakkuudia. No voidaanhan me viidakko. Tusko. Joo, tossa. Nyt se pitää vaan tiputtaa meille Chaplin. Ei Chaplin! Se Chaplin. Chaplin. Englannin kieli ja suomen kieli hyvin hanskassa. Oho, meillä on vähän nälkä. Joo, vähän vaan. Puol ruokabarsista on tyhjää. Ja silleen vähän nälkä vaan. Joo, siis me ei ole onneksi vielä 30 kertaa. Okei, tässä meni vasta 2 jaksoa. Mut se on meille ainakin suuri helpotus. Ei se nyt niin vaikeeta loppujen lopuksi ole. Niin, me kerran mentiin Minecraftiin Marian kanssa. Ja sit siellä tuli, me löydettiin spawneri. Meillä ei ollut tyylikuva joku chestplate. Se oli myrkkyspider spawneri. Joku 5 hämähäkkiä kimpusta plus pari creeperia. Niin, ja sit mulla oli just rikki menossa kiviase.
Niin, kivinen. sit meillä oli 2 HP:tä, meillä oli enää puoli HP:tä tai joku sellainen Niin, kuin siis ihan- mehtiturva. Se kuulosti varmaan hauskalta naapureista kuunnella meidän huutoa. Jep, me oikeesti huudettiin niin, että niinku... Mut siis tää oli oikeesti silleen, tää oli mun, eli Xboxilla. Niin. Tuolla on Xbox, mulla on pleikka. Se oli vaan Easy, niin sen takia se ei myrkyttänyt ne hämähäkit. Muuten me oltais niin varmasti kuoltu. Tälle kanavalle sitten saattaa tulla vieraita, esim. Pyydetään. Meillä on ainakin tiedossa pari tyyppiä, ketkä... Joo, siis ei mitään kuin silleen randomia, vaan me tunnetaan ne, koska Niin ei mitään sellaisia. ei me mitään vierasta ihmistä ruveta kutsuu meille. Niin me kutsutaan sellaisia niinku kavereita, joilla on kokemusta myös Minecraftissa. No ei välttämättä kokemus, voidaan me opettaa sillä aina jollekin. Joo. Ota jonkun mun kaverin mukaan, joka osaa vaan kävellä. Ei sitäkään. Mä oon siis tosiaan ainut mun luokan tytöistä, joka taitaa pelata Minecraftia. Joo, ketä ei varmaan kiinnosta. Meillä on varmaan ainoastaan pojat, jotka pelaa sitä silleen tosissaan. Mut sit ei kauheasti kiinnosta niitten kanssa tekee mitään yhteisvideoita. Mistä aineista me tehdään lattia? Puusta, Vai kivestä? villasta. Kivi olisiko vaikka kuuli? Ei vielä kattua. Vielä 1 kerros ainakin maksimissa. Siis vähintään. Joo, käydään oikein vähän lisää. Mä laitan ton... Nämä videot on siis jotkut ennalta kuvattuja, koska meillä ei ole aikaa Niinku me ei... olla yhdessä silleen koko ajan. Niin nää sit on jotkut sillain. Kaha taas. Säplin. Ja tännekin voi kyllä laittaa neuvoja, koska me katsotaan kuitenkin nämä videot. Me kuitenkin luetaan jokainen kommentti. No ei jokainen. No, jos niitä niitä on tulee joku liikaa. 1 tai joku... Mikä on tosi todennäköistä. Jep, se on jotain meidän kaverilta, se kommentoi hyvää. Se kommentti on hyvä ja sehän Pääseks auttaa pelaa joskus teidän kanssa? Joo. Sitten niin surkeita. Mä Mä näytän voisin teille. auttaa teitä. Tapan teidät timanttimiekalla, niin... Ei me voida pelata kolmista. Ei niin. Mutta jossain vaiheessa me hankitaan kuitenkin hyppää. Tää tulee yö. No tästä puut siitä alas. Tule. Ja siis me otetaan, Tule. mä ainakin aion jossain vaiheessa hankkia tietsikka Minecraftin. Joo, se on Ja mullakin aika todennäköistä. Sitten Sella hankki sen. Niin, niin sit me pelataan Dropper, Diversity ja tämmösiä kivoja pelejä. Tää jakso on nyt ollut aika tylsä. Tää pitäisi saada jotain actionia, niin haluatteko, että me valvotaan yö? Mennään tappelemaan creepereiden kanssa. Kumpi räjähtää pahemmin. Tee ovi. Joo. Mut me mennään Tee sitten... ovi. Mä otan koko ajan crafting tableja. Tableja. Mä en tiedä miten kauhealta tää näyttää sivusta, mitä me säädetään täällä. Niin. Se on sit teidän katu. Te näette sen. Kyllä mekin tää varmaan ehkä joskus tullaan katsomaan ohi mennen, mutta... Vahingossa sillä apua oli noloa. Mut... Niin. Onks meidän miekka? Mut Ei tietenkään. se on aika oleellinen asia. Voinko me tehdä Iron miekka? Joo, missä on tuo chestin? Ei, se on creepereiden armoa. Omena. Tee omena miekka. Toi on vähän sekaisin aina välillä. Älkää välittäkö. Onko täällä sekas? Kannattaa Niin. jättää puolet ruuasta pois. Jää. Mä tiedän miksi sä pelaat yön yli. No, Et sä vois pelata mahdollisimman pitkään. en vaan mä halutaan jaksoa vähän actionia. Tää on ollut tähän mennessä aika tylsä jakso. Me taidan mennä mainaa puolella. Tuolla on creeperi, haetaan. Haetaan vähän gunpowderia. Hei, ovella yrittää katsoa toiseen suuntaan ja hivuttautuu kohti meitä. Niin katso silleen. Tuolla on lentävä lehmä. Hei, onks me jostain safety-tilasta, kun tää ei niinku... Yes! Sen se ei ees. Ei, se oli vahinko. Nyt toi oli siftitilassa. Kannattais... Meillä on sit ihan hirveän hyviä tässä pelissä. Mä pääsisin aamulla mainaamaan. Haluatko, että mä menen? Okei, valvotaan nyt hetki. Hetki. Mennään sit nukkumaan. Mikä tarkoittaa koko yötä.
Ei välttämättä, meillä ei ole hirveästi striimiä. Niitä on striimiä mun mielestä. No ei. Okei, me tapettiin yksi creeperi, se saa riittää. Tästä yöltä. Koska Maria haluaa mainota. Joo. Laitan tähän sänkyyn. Mene lähemmäs. En mä välttämättä mene mainaamaan. No rakennus sitten taas. Ehkä mä jään vaan sekoilemaan. Näet se meni. Laitan gunpowderin tarkkuun, mä pelkään sen kuulaa. Nyt me ollaankin nukuttu sökkelissä yksi yö. Tää onkin maailman ihanin koti. Skeleton! Ei mitä? Hienoa, Maria. Vähän suolia. Bonia. Musta kiva, kun skelet droppaa niinku... Mä teen charcoalia, niin me päästään mainaa kunnolla. Joo, kunnolla. No, leikkaa Kapokana. bugia. Pitäis puumaa joskus. Joskus sitten. Ollaan vähän edistytty. Sitten kun meillä on piha. Joo. Sitten nukutaan siellä voi olla sit semmonen, että siellä on mobiilit voi nukkua rauhassa yönä. Tehdäänkö muista bone mealia? Kyllä sitä varmaan vois. Joo. Toi viidakkopuu ei oo mun mielestä niin kaunista. Mut siis nää 20 minuutin jaksot oli... Ne menee ainakin mun osalta aika nopeasti, vähän liiankin. Joo, mutta sellaisia jaksoja me nyt tehdään. Onko susta viidakkopuu kaunista? Ei kauhean, mutta siis jos tosiaan jää kauhean semmosen jännää kohtaan, niin sit kyllä tulee 20. Hei, tuossa on tommonen viidakkopuu sapling. Mä luulen, että sä löysit viidakkotemppeliin. Ei, sä löysit saplingin. Saatiin sieltä temppelistä pikkusen luutakin. Pikkasen. Mut sun pitää tehdä se taloon se katto, ettei kukaan spideri rupee vähän kiipeilee. Ei ne sinne kiipeä. Kerran kun mä kuolin johonkin kohtaan, mä olin hypännyt sellaisesta tornista, niin sit mä tulin sinne paikalle, keräsin kamat, sit mä olin silleen, miekkaa tuolla. Se oli semmonen enchantattu timumiekka. Sit kun mä olin just tuossa siihen vieressä, se katos. Spawni aika päättyvän, tai se. Niin se ärsytti ihan Kun mä aloin just pelaa tätä peliä, kun mä sain Xboxin ja Minecraftin. Niin mä rupesin pelaa sitä. Mulla oli sitä ennen ollut semmosen tabletilla. Niin mä rupesin siinä sitten katsoa, että miten mä voisin saada ironia. Se oli eka kerta oli silleen, että kaikki tuntui niin oudolta. Mä söin ensimmäinen mun ruoka oli se, että mä söin Spider-Eye. Ja mä olin seonnut täysin, kun mä aloin myrkyttyä ja meinasin kuolla siihen. Mut sit mä en tiennyt, että siellä olisi luolia. Niin mä lähdin kaivaa alas. Niin mä vaan törmäsin johonkin. Joo, mun selitystaidot on niin täydellisiä. Teet kivestä katto. En mä jaksa. Ei meillä oo kiveä riittävästi. On meillä. Ei meillä oo. Meillä on 2. No kato arkku. Sarkku. Joo. Hei, meillä on tosta viidakkopuutta siitä. Viidakkoa. Se olisi kyllä voinut ihan hoitaa vähän. Viidakkopuussa tulee nätti katto. Joo, tosiaan. Toi on järkyttävän näköistä. Vaikka se oli kyllä ruoan tarkoitettu charcoal. Ai niin, mun oli se charcoal. Mä muistin sen, mutta kun mä halusin katoa mieluummin kuin charcoal. Mä olisin jättänyt puolet. Hehe. No enpä jättänyt. Me kyllä tiedetään sitten, että Endermanit spawnii joka paikassa, kunhan se on riittävän tasasta. Niin Vähän yritystä nyt. että me saatetaan sitten jossain vaiheessa kuitenkin joka tapauksessa lähteä etsiä viidakkoa. Ei siis aavikkoa. Me ollaan kyllä löydetty se jo. Missä?
Ai niin. temppeliä ne. Mut me ei enää tiedetä missä se on, kun me ollaan vähän seikkailtu ja hortoiltu täällä ympäriinsä. No ainakin astutti kotiin. Onhan meillä kartta. Mä lähden yöllä hakea sit puuta lisää. Mä tein vaan kirpeen. Tää on vaan niin hullu, kun miettii, että mitä muuta ajattelee siusta, kun 2 tyttöä täällä sekoo. Joo, älkää sit ihmetelkö, jos nää videot on oikeesti pikkusen. Koska me ei todellakaan ajateltu olevan mitään master-pelaaja, mestari. Et silleen. Me vaan tehdään näitä silleen, että kaverit. Ja jos meillä käy hyvin, niin tänne tulee muitakin ulkopuolisia katsojia. Ja sitten me toivotaan. Se on vaan superärsyttävää sille. Ja me taidetaan lopettaa tää video nyt tähän, joten ensi jaksossa me luultavasti tehdään jotain. Kiva katto. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!